käänny puoleeni, Herra, ole minulle armollinen, sillä minä olen yksin ja avuton. Salmien kirjasta. Onnellinen on se, jonka rikkomukset on annettu anteeksi ja synnit pyyhitty pois. Onnellinen se ihminen, jota Jumala ei syytä hänen pahoista teoistaan ja jonka mielessä ei ole petosta. Niinpä tunnustin sinulle syntini, enkä peitellyt enää pahoja tekojani. Sanoin, tunnustan rikkomukseni Jumalalle. Sinä annoit anteeksi syntini ja pahat tekoni. Pyhä Jumala, sinun rakkautesi on suurempi kuin koskaan voimme käsittää. Siksi hädässämme rohkenemme painautua armosi turviin ja pyytää hoitoasi. Armahda meitä ja vapauta meidät syyllisyydestä ja häpeästä. Eksyksissä ja rikkinäisinä etsimme mieltä olemassaoloomme. Isä, etsi sinä meidät, koska olet luvannut etsiä kaikki kadonneet. Kuule rukouksemme, Jeesuksen pelastajamme tähden. Efesolaiskirjeestä. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisen tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Johtakoon tietäsi Jumala, joka on läsnä auringon nousussa ja laskussa. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.